Tämä Lutherin taisteluvirsi liittyy kansamme historiaan voimallisesti. Erityisesti silloin, kun 50 vuotta sitten, 9. päivä lokakuuta, neuvottelijat lähtivät ensi kerran Moskovaan. Joo, talvisota alkoi silloin. Mä en ollut ottanut linnutusta, ei osaa, mutta sehän alkoi LKP:llä liikannallepanolla. Mä menin Hennalaan, saan tehtäväksi koota komppanian siellä. Me olimme kyllä varmasti puolustustahtoisia, koska kivääreillä me yritimme saada alas ne. Taivas alkoi punottaa, niin siellä varmasti täytyy jotakin olla, vaikka mehän olimme Valkjärvellä. Ja sikäli erikoinen nimistö oli meidän tukikohtamme kohdalla, että me olimme kaivannot olivat Veriojan suon reunassa surman petäjikölle äärellä. Maille laukaukset ammuttiin, mutta niitä ei ammuttu Suomen puolelta. Minulla oli patteri asemissa Pasurin kankaalla, joka oli lähin tulivalmiina oleva patteri. Eräs KTR-1:n patteri, jossa oli luutnantti Ranta minun vanhemmalta kadettikurssiltani, niin oli lähempänä ja sieltä ehkä olisi ylettänytkin lentomatka jo Mainilaan, mutta tykit eivät olleet asemissa, siellä rakennettiin vasta suojattuja tykkiasemia. Minulla ne sen sijaan olivat, mutta matkaa oli niin paljon Mainilaan, että 5 kilometriä olisi jäänyt kantomatkasta vielä puuttumaan, joten me emme voineetkaan niitä ampua. 7 aikaan olikin taivaanranta ja aivan punaisena. Ja se tuntui hirvittävän. Tykkiä oli niin mahdoton määrä siinä. Ja ne ampuu niin kuin pitkin rajaa vähän noin vinottaisin, että ne ei ampunut ihan suoraan. Ne oli tuotu niin lähelle sitä rajaa niiden tykistä, että ne yrittivät sitten mahdollisimman lähelle saada osu. Jotakin kello 9 ajoissa, kun ilmestyi siihen meidän eteen, hyökkäysvaunuja siihen Kellion purolle rautatien suuntaan ja me yritettiin niitä ampua. Meillä ei ollut kuin kivääri ja konepistooli, ei ollut minkäännäköisiä, ei ollut niitä Molotovin koktailia, ei ollut minkäännäköisiä. Ammuttiin silloin muistaakseni 5-6 olisi vailla 8 konetta alas. Se ilmaraistelu oli sanottu, se oli Lappeenrannasta noin 50 kilometriä etelä. Ei sitä ollut millään tavalla sen kummemmin jännittynyt. Se oli tehtävä, joka oli suoritettava sillä selvä. On hävittäjillä ei ollut niin sanottuja lisää bensiinitankkeja, että pommimuodostelmat lensivät vain omalla suojallaan, koska uskottiin, että tuommoinen suuri pommimuodostelma pystyy tulivoimalla karkottamaan hävittäjät, mikä ei pitänyt paikkaansa. 17 vuoden vanhana siirryin vapaaehtoisena Uudenmaan Rakunan rykmentin Lappeenrantaan ja sitten joulukuussa kadettikoulun 5. kurssille. Ensimmäinen päivä joulukuuta 2022 ja siitä alkaen alkoi sitten sotilasuraa. Ja minä luulen, että isä oli ehkä myöskin hyvillään, kun hän näki, että kyllä pojassa oli anteeksi puhtia viedä päätöksensä eteenpäin ja sitten myöhemmin ehkä hän oli tyytyväinen, että ei hän isän voimalla pakottanut minut lääkärin uralle. Tällaista toimintaa meillä aikaisemmin ollut ja minä sain sen idean, että rupeamme käyttämään laivaston syvyyspommeja lentokoneissa. Ja kun nämä tekniset probleemat oli ratkaistu, niin menestys oli sitten aika huomattava. Minut lähetettiin tuonne Saksan ilmavoimiin yhteisupseeriksi. Ne oli ne saksalaiset ilmavoimet, jotka toimivat siis Suomenlahden eteläpuolella sillä rintamalohkolla aina siis Euroopan niin kuin puolen välin saakka. Siellä toimi niin kutsuttu Luftflotte 1 ja minä olin siellä melkein vuoden päivät yhteisupseerina.
tehtävänä oli lähinnä tietenkin seurata niiden toimintaa ja raportoida omalle päämajalle, miten siellä heidän sodankäyntinsä kehittyy ja arvioida, millä tavalla ne siellä pärjäisivät. Kyllä, minä tuossa vaiheessa minä usein kävin Mikkelissä päämajassa ja aina otti Suomen marsalkka minua vastaan. Tämä risti tuli nimenomaan tästä Tiurin taistelusta, joka muuten ei aivan tapahtunut sillä tavalla, kun tuossa sanotaan tuossa päiväkäskyssä, sillä yksin minä en suinkaan vallannut sitä tykkiä, vaan mukana oli 30 miehen pataljoonasta valittu valiojoukkue, yksi ryhmä kustakin komppaniasta, kokeneita nuoria miehiä, jotka oli jo muutaman viikon aikana testattu hyviksi sotilaiksi. 10 vänrikkiä sai tässä, niin kuin Väinö Linna sanoi, jatkosodasta vänrikkien sodassa. 10 vänrikkiä sai ristin. Mutta valitettavasti heidän kohtalonsa oli kova. Jo 4 kaatui sodassa ja 5 on ilmeisesti sodan vammojen uhreina kuollut jo aikoja sitten. 9. ritari kuoli noin vähän yli 10 vuotta sitten ja minä vain itse olen jäljellä. Me lähdettiin Lappeenrannasta hyökkäysvaihe, kun alkoi, niin Vainikkalasta alkoi meidän taival, JP1. Heti ensimmäisen panoksen, mutta sen minä vähän hätäisesti heitin ja se meni telaketjun päälle ja sitten se katkesi niin kuin puoli telaa. Sentään se vauhti hiljen niin paljon, se olisi muuten karant minulta. Ja ennen kuin minä käin hakemassa toiselta puolelta maantietä toiselta pojat kasapanoksen, niin se kerkesi jo lähteä vähän niin kuin karku teille, mutta sitten minä sen tavoitin kiinni maantielle ja sain heitettyä siihen päälle ja lyhyen maiheni, niin silloin se syttö tulee heti. Joo, ja pamaus oli kova. No, olihan se nyt 3 kiloa kasapanos, niin kyllä se nyt jonkunlainen pamaus on. Siinä oli korvat lukossa vähän. No vähän aikaa on, kun se aika lähellä sentään. Siinä on niin lyhyt se sytytysaika. Niin. No mitäs ne naapurit tuumas, kun sä käänsit heidän oman tykkinsä sitten kohti ja rupesit paukuttamaan? No kyllä ne varmaan voit jotain ajatella, että mikä siinä nyt on, kun rupesikin yhtäkkiä, niin minä irrotin sen tykin. Siitä ei me tykkimiehiä oltu kukaan. Niin. Siinä oli ammusvaunu, virsin peräs ensin oli ammusvaunu, sitten oli tykki ja me otettiin ne ja vietiin siihen omaa asemaa. Ja mutta sen verran saatiin sinne päin ammuttua vaan. Se oli, asia oli niin, että ensimmäisen kerran kun minä nousin koneeseen ja sain itse ohjaimet käsiini, niin sen jälkeen oli päätös selvä. Ja oli ilman muuta selvää, että tämä on minun ammatti. Ja minulla oli kyllä kova taistelu. Meillähän oli satumaisen hyvät välit äidin kanssa. Ja äiti pisti luonnollisesti hanttiin, koska me olin tuki ja turva hänelle siinä, että miehän hoisi jo suurin piirtein sit autoliikkeen jo koulupoikana 7.7.8. mennessä. Ja siinä oli suuri vaiva siis saada äiti taipumaan, että minusta tulee lentäjä. Sota syttyi sitten siirryttiin Immolaan Utista ja sieltä se sotatouhu alkoi. Muuta muista, mutta 20. päivä helmikuuta olin tuonut justiin moraanikoneen Ruotsista. Nehän kasattiin siellä Malmössä ja sieltä me aina 4 ohjaajan kanssa menin sinne ja lennettiin 4 konetta Suomeen. Tämä oli kai toinen reissu, kun me tulin sieltä ja sama tuli ilmoitus, että Turkuun pommitetaan. No silloinhan me töytäsin ilmaan. Ja no meillä oli kyllä patruunat sisällä täysin, koska tultiin siis meren ylitte, tultiin Suomeen, niin siihen täytyy olla täysin siis sotilaallisesti varustettu kone. Mutta
Mutta sellaista kuin kaasunaamari, niin sitä ei sen koneeseen ollutkaan ennen kuin sitten vasta myöhemmin siihen laitettiin se. Ja silloin me joudun ahtaalle silloin 7000 metrin asti kipusi ja sain sen puljan kiinni pallitskin päälle ja puotin pari siitä. No sit rupes tulla jo niin kuumat paikat, että ei auttanut muuta kuin pystysyöksys alas, kun se rupes ahistajia tulee kimppuun niin paljon, että... Mut silloin, sen jälkeen, niin oli kyllä, otti kyllä niin koville, että mietin oikein, mitenkä minä sinne Säkylään takaisin selvisin. Olin palvelut silloin Utissa 12 vuotta, ja kun puolustusministeri Niukkanen osti Englannista ensimmäisen Bristol Blenheim-sarjan kaksi moottoria. Ja ne oli niin kalliita koneita, niin kuin sanottiin, että niihin valkattiin kaikki paljon lentäneet miehet. Stendalin kartanon pellosta oli tehty lentokentäksi ja Blenheim siirrettiin. Ja G. Magnussonin Fokkerit tuli Immolaan yhden aikana. Siinä on niin paljon kiirettä ja muuta hommaa, siinä ei ole aikaa pelätä. Puolustusvoimaan osastopäällikkönä esittelin sen kulloinkin tarvittavan rahamäärän valtioneuvostossa ministeriön osastopäällikkönä. Ja otin vastaan nämä rahat sitten merivoimaan komentajana niin. Ja käytin ne rahat niin. Siihen rakennustyöhön, mikä meillä oli. Niin että ei nykyään voisi tulla kuuloonkaan sillä tavalla, että varojen hankinta, valmistelu ja päättäminen ja vielä käyttäminenkin olisi ollut ihan samoissa käsissä, niin kuin silloin oli. Ukko-Pekka Svinhufvud tuli valituksi presidentiksi. Hän kutsui suoraan eduskuntatalolta mukaansa linnaan kolme upseeria, kenraali Östermanin, kenraali Lundqvistin ja minut. Ja tuskin olimme linnassa istuutuneet, kun hän kysyi, sanokaa, tuleeko sota. Minä olen vanha mies, minä en sitä kestäisi. Jolloin minä huomasin, että siellä lentää taivaalla 4-5 lentokonetta, liukulentoa alas. Päin. Ja näin, kuinka sieltä pudotettiin pommeja yhdessä vaiheessa, sitten taas uudelleen toisessa vaiheessa ja muistaakseni myöskin kolmannen kerran. Ja kuulin äänen, kun putosivat alas maahan. Ja minun luokseni tulee sitten hätäisenä eräs ruotsalainen neitonen, Ruotsista oleva neitonen, joka kysyy, mitä tämä on. Minä sanoin, että on ilmahälytys, on ilmapommitus. Ja hän sanoi, että missä on sähkösama asema. Minä haluan lähettää sähkösanoman. Minä sanoin, että minä kuljen juuri sen aseman kautta. Se oli Kasamitorilla silloin tämä yksi niistä asemista, jossa otettiin sähkösanomia vastaan. Matkallani Katajanokalle, jossa minun esikuntani oli. Ja niin sitten kuljimme tämän tytön kanssa ja vähän hetken päästä kysyi, että saanko minä ottaa teitä kädestä. Niin. Ja niin me kuljimme käsi kädessä tämän ruotsalaisen neitosen kanssa Kasamitorille, jossa minä johdin hänet sähkösanoma-asemalle ja jatkoon matkaa Katajanokalle. Tämä oli minun ensimmäinen henkilökohtainen oman näkemykseni Helsingin pommituksista. Me emme voi uskoa, me emme saa uskoa, että aina tulee parannusta. Joskus. Tämähän on historia osoittanut. Joskus se pysähtyy, joskus se ehkä taantuu. Useimmiten taantumus on ollut sotien tuloksena. Rukoilen Herraa, ettei sotia enää tulisi, mutta rukoillen myöskin viisautta nykykansaan, että se ei aina luule, että
vielä parempaan, vielä parempaan, vielä parempaan.